Mitä ei? Minkä takia sä oot huomioon kipeä, mutta sä oot koko ajan kerjät huomioita joka paikassa. Sisällä sä oot vaan joo, vaan parisuhteessa. Apua nyt riittää. Siis tää on ihan sairasta, koska ei oo ite ollut tuolla huoneessa ja sit sä näet tälleen. Apua. Ja luulet, ettei oo mitään tapahtunut koko illan aikana. Ette sä tiennyt siis mitään? Ei, me ei nyt kerrottu. Eihän ne nyt tullut kertomaan, että ne pussi siellä. Ei jaksa katsoa sitä vielä itsekeskeisyyttä, että kaikki huomio pitää kiinnittää aina siihen. Ja oli vaan raskasta. Ja mä olin ehkä nyt ainut ja paras ihminen sanomaan sen täällä suoraan, mitä kaikki nyt tulee. Mikä musta tekee rasittava? Huomion kipeys. On! Minä tiedän, minkä takia sä oot huomion kipeä, mutta sä oot koko ajan kiinni. Katsokaa ympäristö. Paikassa. Paikasta. Jos on joku vitun keskustelu, missä ihmiset on kehukannu, vaan sä joudut sanoa... En mä oo ollut tolleen! Oopa, sä oot koko ajan tommonen! Miten mit? Saanko mä sanoa nyt ihan suoraan? Mä oon ihan... Apua. Huomio kipeä.